Suomen Tornion ja Ruotsin Haaparannan asukkaiden välille syntyi kuilu korona-aikana. Eli Suomessa oli niin kuin erilaisia säädöksiä ja ohjeistuksia tuli, ja Ruotsissa oli erilaisia. Ne vähän niin kuin törmäsi sitten. Että Ruotsissa oli kaikki paljon vapaampaa sitten ja oltiin paljon tiukempia. Ja siinä tuli sitten meidän niin kuin asukkaiden välille tuli semmoista vähän kissahännänvetoa sitten. Ja vähän nuoretkin vähän alkoi karsastaan toisia ja sillä lailla, että silloin kun oli tämä koronasulku ja sen jälkeen tuli näitä rajatappeluita teinien välillä, niin Snapchatilla pystyi sopimaan taistelupaikat ja muut vastaavat. Että paikalliset nuorisotyön ammattilaiset pohtivat keinoja kuroakseen umpeen kuilua. He näkivät taiteen ratkaisuna ja näin syntyi yhteinen tapahtuma Horisont. Pointtinahan siellä on, että nuoret kohtaisivat toisia tässä Gränsenillä sitten, että ja kaikki tämmöinen häverikki pesäpallomailla keskustelu jäisi pois sitten, että ihan rauhanomaisesti nuoretkin sitten keskustelisi toistensa kanssa, niin sehän se suurin tavoite siinä on tietenkin. Ja sitten taide on semmoinen aika hyvä väline siihen, eli sulla on joku tekeminen taustalla, mitä sä teet siinä samalla ja näin poispäin. Projektissa kaksi vanhaa kerrostaloa toimi näyttelytiloina ja nuoret osallistuivat aktiivisesti tilojen luomiseen. Kaupungin vuokrayhtiöllä on tämmöinen vanha kerrostalo ja saatiin se käyttöön. Se, miten tämä ehkä eroaa sitä Kerava ja muista tämmöistä purkutaloprojekteista, niin me pantiin sillä lailla kaukaa viisasti tämän homman nimeksi, että tämä ei ollut niin kuin purkutaiden näyttelytyyppinen juttu, vaan tämä oli niin kuin yhteisötaidetapahtuma, jossa on näyttely kummallakin puolella rajaa. Eli meillä oli Ruotsin puolella piste ja Tornion puolella piste. Ja se, mikä sitä teki erikoisen, niin taiteilijoiden piti pitää niin kuin workshoppeja nuorille kummallakin puolella rajaa. Ja tämä oli se meidän suunnitelma, mutta sitten pikkuhiljaa siihen loppuvaiheessa alkoi ajautua, että sinne alkoi tulemaan niin kuin nuoria, jotka kyseli, että saanko minä tehdä jonkun tilan. Ja sitten alkoi olemaan niin kuin kuvataiden luokat alkoi käyttää hyväksi, että no olisiko meillä tämä keittiö, mä voitaisiin tehdä siihen jotakin. Ja sitten tuli jopa Pohjois-Norjasta tuli tämmöinen taiteilija kautta runoilijasakki, joka oli roadtripillä etsimässä kveeniläisiä juuria ja he halusivat yhden keittiön. Me annettiin heille yksi keittiö. Ja tämmöisen niin kuin se kattebusse. Niin se yhtäkkiä niin kuin tämä homma sillain lähti semmoiselle urille, mikä niin kuin, okei, meillä oli yhteisötaide, mutta hyvin suunnitelmallisesti tehty, mutta sitten siitä tuli just semmoinen vähän orgaaninen ja elävä systeemi, mikä oli just se, mitä me oikeastaan ei uskallettu edes kuvitella, mutta siitä tuli semmoinen. Että se oli kyllä vakuuttavaa. Raskas ja vakuuttava. Joo. Ja sitten kun taiteilijat oli taiteillut sinne, niin sitten alkoi niin näyttelyajan jakso sitten. Eli se oli melkein 2 kuukautta sitten näyttelynä sitten se Haaparannan kohde ja Tornion kohde sitten. Ja projektiin oli suunniteltu myös digitaalinen ulottuvuus, jossa VR-sovelluksella olisi voinut katsella ja tehdä digitaalista graffititaidetta tilassa. Meillä oli tarkoitus tehdä Kingspray-sovelluksella, joka on VR-sovellus, niin ihmiset olisi saanut maalata näiden meidän Horisontin näyttelyn teosten päälle omaa teosta, joka sitten pystyisi AR-sovelluksella katsomaan, niin kuin samalla kun sä käyt katsomaan näyttelyä, niin sä pystyisit katsomaan. Se oli mahtava idea, mutta lisenssiongelmat AR-sovelluksen kanssa plus sitten meidän rauta ei taipunutkaan sitten siinä vaiheessa, kun sitä VR:ää kokeiltiin, niin meillä lagasi koko ajan koneet ja siihenhän tämähän meillä tietenkin ei ollut budjetoitu mitään uutta rautaa, niin se olisi pitänyt, niin jäi. Se olisi pitänyt varmaan niin vuosi ennen testata kaikki. Siis niin. Meillä tuli niin kauhea kiire tuli siinä, että siihen ei enää riittänyt sitä aikaa sitten.